Esitäksinait! Esitäksinait! No vittu tää on se paritteeve! Se paritteeve! Tosiaan se pari. Tänään ollaan Karinan kyysä. Ei vittu mulla. Kiittämästä märkä. Soiko pätkälle? Sain pätkälle. Longero. Vlogitime. Mä oon personal driver Kemppainen. Kemppanen out! Kun saatanan kyrpätosana. Mä kuvasin sen varpat. Onks tää nyt se Oulu Amis video? Park 16. Tää on just se. Täällä onko helvetin rumaa Toyotakin. Ei juttu niin. Älä kuva mukaan. Ei juttu niin. Ei juttu niin. Ei soi. Ei se soi. Ei se soi. Täällä on taas tää helvetin rumaa Toyota. Ei Omistaja. Ei kuulu! Ei kuulu! Ai se oli tuolla! Onko nää otat? Niin, onko ADHD-arkkulu? ADHD-arkkulu. Sillä oli Corolla, mikä väittää, että on 4 kertaa vastannut. Joo, miten on ralli mennyt nyt tällä kertaa iltapäivästä, hää? No ei tässä nokkoa juua, että kyllä. Jee, klaro vappen. Jatka hyvää matkaa, poika, hei. Vittu, sulla alkoi aika, joo, ala mennä. Niin, joo. Ala mennä, opi. Nyt se lupas vesyä. Nyt se lupas Sit down. Stand up. Pass up. Be good. Made it. Welcome! Now open your mind up and listen to me. Oli saatana, täällä on kali! Now hear me, then you will be history. No niin! Ai. Aspaussi meni tähän kummaamiseen. No vittu! Mulla lähti se. Sinua kuvataan suorassa lähetyksessä. Olet juuri jäänyt laittomuksesta kiinni. Tästä on materiaalia. Mä kerron sun äitille. Mitä vittu, kaikki menee kameralle? Riita Tuomakselle vähän materiaalia. Kusi. Aika mosa. Missä tässä on mikki? Missä tässä kamerassa on se mikki? En minä tiedä. Jumalata, meikä ex-mankka. No sit on nää nukut paremmin. Ota isomman. Voi olla viinaa. Pidä mulla keräys Kalassa. maksa. Aivan solu. Edessä viski. Ja kylmä olo. Kippis. Jeppis. Jommatoräänen Petri Aipulis! Perit vittin limu! Nyt on virkin limu! Joo, ja missä mä oon? Mä oon kännissä! Missä sä oot? Jallu kasvoja kaljaa! Älkyn! Hei! Vittu mun kaljaa! Kapein! Ja jos siellä pietä! Ei! Vilia vitu vapa! Ja vitu vapa! Vilia vitu vapa! Vasen! Kuperkeikka eliö! Mitä? Mikä? Ai. No, poikki. Ah. Joko mukaan poikki? Ei muuten oo poikki. Mitä kuvaa vielä? Poikki vittu. Toyota Carina 2. Osta hyvä Carina 2. Saat myös 2 pimppaa kaupan päälle. Ei saata.
Kenapä Maaris? Suuta alkaa napsaa, kun hommat taas natsaa. Edes juhlat raskaat, kyllä artisti maksaa. Levottomat jalat, ela pelottamaan. Saako näkyy video? Otetaan mukia, ei siihen tarvitse luvia. Pullo kiertää kuin pappi bordelli. Loppuillanto aiota ongelmia, kun me mentiin ääntä kohti. Kammo kapasee tää taas johti. Perjantai ja sunnuntai väline yö. Onneksi tää ei oo vieläkään mun päivätyö. Viikon loppu estetään. Oni ei oo koskaan liian hyvin. Onks mitään varten otettavaa? Ei vihellellä pienistä, mut toi on mautonta. Ei oo montaa noin takalaitonta. Koko illan selkää ranka katkemas. Vaik noi farkut. Veli polta täs ne aina minne huvittava. Kun mä pöydäs tanssin lattialle koko illan jumikas. Mut tulee suutikas. Bigidi aito maito naama. Mulla on laito aivokava paukutta vasoin. Tultiin luule vasta Suomesta tai Suomessa ei ihan liikaa. Mautumia soi tuule vastaan. Koita pysy mun turvaveis. Tullu viime ajan pyörittiin paska rinkiin. Kyllillä turha eis. Kun menee Mitä karnevaali? Nyt saa juhlia. Ollut tänään ja huomenna jämsää. Meillä odotetaan 2 päivää. Vielä jaksaa vääntää. Sä nousit reke, mä pistin laidat kiinni. On töistä lainaa, näin tekee muotokuormaa. Ei pienet naarmut haittaa, ei kukaan huomannut. Paina täällä pohjaa nyt, pistä musat soimaan nyt. Nosta kädet ilmaan nyt. Tuu ylös hyttiin nyt, mä ajan kurviin nyt. Annan kovaa kyytiin nyt. Sä nousit rekkaan, mä pistin laidat kiinni. Ahaa, persettä bensaa vähän rahaa. Ja mieli avara on sulla. Tää kuuluu ollut. Täällä vedetään etkot, juhlat ja jatkot päälle. Mitä muijaa? Mikä buugi? Hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Vittu kunnossa puitteet ja musit ja mulla on tasku. Täydäkköön! Äijää! Fuck you! Okei, näyssä. Osta nyt sinäkin sieltä auto! Kisaa lähtö, olisiko? Räkki on päällä. Ei haastan. Lähtee kyllä jalameen orrannut. Pomppulinna. Roosikas pomppulinna takapenkin. Oletko sä zoomin? Se on siinä etusormen päällä. Siinä päällä siinä. Mitä me jää? Tuolla on läskitontti. Se on ihan mulukku jätkä tullut. Ei vittu, se on kikkelivilauttaja. Niin joo, se on kikkelivilauttaja, saatana, tuttuja perkele. Niin joo. On varmaan ajettu. Ja nuin vähän on pennis. On tossa. Vähän harmi. Tässä on nää mun karvanat.
luulen, että sä niin aina, kun mä tässä karvanoppa. Liina ja Ossi ja Kali ja Vilma on jossain. Niin, Vilma ei oo muuten näkynyt, he. Tippukahan se kyydistä. Kello on ton verran. Joo. Pento vieressä. Annapa tussua tänne. Annahan tussua. Anna tussua, jos sä tuolla lattialla. Mitä nää sinne sä oot laittanut? No vittu ens saatana, kun oli semmoiset bussuraadit menossa tuolla kaupungissa. Toi on reime. Aina. Oi vittu. Tarkka valoa. Tää on tää meidän graffitikeija tää. Yeah. Anna se soija. No siis vituttas muakin pyöräillä. Vois ajella tämmöllä seksikkäällä karva-autolla jätkä vittu pyöräilee. Täällä on tämä meidän manaajamies. Minäkö? Joo. Joo, on joo. Joo, no niin. Joo, ei tilaattu kyllä mitään, mutta kiitoksia ruuasta ja... Joo, oli vitun lässä. Okei, eli mä ois auto tänne Raksila Marketeille. Joo. Tällä on pojat on vähän aloittanut tätä Opelia. Ne on jotenkin vissiin pöllittyä vessapaperia laittanut tuonne. Niin. Mennä kysyä. Varttankin se on. Ei, elikkä se niinku... Mikä tää teidän juttu tää on? Mitä te niinku teette? Tuunataan. Tuli. Ai te! Niin, siksi siinä on sitä paperia, kun te joo. Ai se oli vielä märkä, joo. Joo. Vastamaala. Joo. No se on ihan paska, koska siis meillä tuossa Spreema se nappi juttas kiinni. Meillä täytyy jatkaa jotenkin. Jotta ei tuu palumapintaan, niin me ruvettiin vettää tästä etiemäseen. Tässä se loppuu se maali. Kun se ei sitten suostunut loppumaan, niin se loppuu sitten loppumaan. Mutta on kyllä komeeta jälkeen. Se loppu. Imosen päällä. Se on pohjassa se. Mitä itsessään auto-omistaja on mieltä tästä näin? Tuli. Tää on oma signaarasta. Joo. Joo, tosiaan niin... Mitä sä tiedät? Sano nyt vittu jotain. Älä vaan toijottele, saatana. Toi jämäkkä. Se on. Hei, täällä on ruostetta. Ei saatana. Mitä menee? Ei varmaan. Ei! Hei, tähän levipeli. Käännetään peltiä vähän tosta. No, tuniin. Kato, me käännettiin helmapellet täällä. Levi. Yes, box. Very good. Nyt tehdään! Mitä Petteri? Mitä me tehdään? Nyt tää korvetaan ohi. Ai! Nyt jää korvette perkele! Tänne sieltä! Oi saatana! Saatana! Vittu sitä eestä nyt te saatana! Liikettä nyt jalkaa saatana! Karvettajaa! Karvettajaa! Ei saatana! Kyllä Toyota! Toyota! Carina 2! Siinä on Pillo, siinä on Jouko, siellä on Petteri takapenkillä. Me mennään Astralla saatana. Viitteet! Poukkus nyt saatana. Tässä on todistetta, Mersu ei toimi. Yeah. Klara Vappe. Päästäkö me nyt sinne? Onko mä nyt päässä? Niin. Eikö riitä? Ja nyt hyvät naiset ja herrat, viimeisen jakson päättymisen kunniaksi todellinen sokeripohjalla, nimittäin. Ufoporno! Jonkun autossa! Ufoporno!
autossa! Älä kun menee koneen nyt. No niin, illan sankarit vittu! Vähän fiiliksiä. Joka oli siinä? Ei se liikannut, se sammu vaan. Tämmöiset stuntit täällä. Ei enää niitä paskarotteleita pyöriä. Ottaa meitä omalla vastuulla, kukaan ja sitä vastuussa. Eli tulet katuun ja annetaan vielä kaikki kättä. Ei kävetä haupea eikä toiseen haupea varsinkaan. Kiitos, koulutus päättyy. On the microphone, I make the people go wild. London MC's here and I'm coming with the vibe. You're jamming in your room and you're jamming in your rhyme. I am but the sound that the people wanna hear. I'm London MC coming loud and clear. London MC, rocking up your party. #1 MC, don't play with me. I like to party with all the sexy ladies. What is my name? I'll tell you again, it's London MC. Katolle vielä. Katolle! Vielä.